Vaikuttaa siltä, että olet laittomasti kopioinut MTV3. Piratismi on tekijänoikeuslain mukaan vakava rikos. Lisätietoja on osoitteessa www.mtv3.com. Oman turvallisuutesi vuoksi on selvää, että sammutat television. Sinulla on 5 mahdollisuutta. Et sammuttanut televisiota. Nyt menetit mahdollisuuden. Sinulla on 4 mahdollisuutta. Sammuta televisio tai menetä toisen mahdollisuuden. Vakavasti. Etkö kuunnellut meitä taas? Älä viitsi. Selvä. 3 mahdollisuutta. Jos ohitat meidät vielä 3 kertaa, jotain pahaa tapahtuu. Sammuta televisiosi. Kiitos. Vitsailetko? Etkö kuunnellut meitä taas? Todella. Teet meidät vihaisiksi. Etkä pitäisi meistä, kun me suuttumme. 2 mahdollisuutta lisää. Sammuta televisio. Okei, sinä alkaat olla meidän viimeisiin hermoihin. Vannan, tämä on viimeinen mahdollisuutesi. Jos et sammuta televisiotasi seuraavien 5 sekunnin aikana, et pidä seuraavana tapahtumista. Siinä se. Sinä pyysit tätä.